muita pakkipakkuja. Mitä se mitään? Tää on päällä. Ei ole sitä mitä Tässä ei ole mitään jäähdytintä muuta kuin tuo iso tuota säiliö. Se kiertää, tulee tuosta tötteröstä varisee alas ja se jäähdytintä. Ihan haikkumalla. No niin. On ja nämä on kuitenkin tämäkin ja melkein kaikki nämä, niin nämä oli kotimaisia Suomessa niin tehtyjä. Thank you.
Näitä taiteilijoita, kyllä taiteilijoita, kyllä upeasti vedetty, jätkän humppa. Kiitos. Keinu kanssani oli tämä ja siihen tuli komea. Näin on. Joo, se oli kappale Keinu kanssa. No niin, ja tuppas tänne kuule. Kari Lahtinen Myllyojalta on tällaisen. Ensin annetaan aplodit tälle traktorin rakentajalle oikein. Noin, eli tässä puhutaan tällaista vanhasta vehkeestä Fortson Power Major vuosimallia 60. Milloin tämä sun vaatteesi tarttu? Vasta se viime marraskuussa tarttu ja vähän väärin sanottu, että rakentaja. Pikkusen on sitä hipistellyt, mutta kyllä nämä rakennukset on tehnyt joku muu siellä pohjanmaalaisen. Eikä tämä on niin Pohjanmaalta sitten haettu tämä? Joo, ihan siitä Miedon kylästä Purikan jätin naapurista haettu. No, Mietokin varmaan nähnyt tämän vehkeen joskus sitten. Onko se tästä haaveillut? Ei tarttunut Mierun vaatteisiin, se tekee halkoja vaan siellä Kurikassa. Okei, mitäs tämä, tässä on nyt tuota ennen ja nyt, mitä noi tarkoittaa nyt noi, ennen oli moottoriteho tota ja nyt se on tota, eli tämä on muutoksien jälkeen sitten nämä nyt mun lukemat, onko näin? Joo, tunnettiin hieman. Aivan sinne, eli tämä on vaan vuosimallia 60. Mitä tapahtuu?
Putoskone, sanoin, että se putoskone hyrrää ihan toiseen malliin kuin joku. Onko se sitten neloskone vai vitoskone, tai mitä ne sitten muualla kuitenkin tuota. Katsotaan, kun se tarttaa. Pelkkeli tosiaan Mensalle ja Mäkkölle laitetaan ihmiskoneelle. Kiitoksia, kiitoksia. No niin. Joo, tää on pikkusen tasasta hyrinää. Ja ei tarvitse sanoa, että pakki puuttuu, pakki ei löyty sen näköjään. Ja niin, nää näitä upeita kaverita, jotka jatkaa muunata ja duunata näiden vanhojen vehkeitä, mopojen ja kompoilijoiden ja rattoneiden ja autojen. Kyllä. No niin, ja löytyykö sitten näitä lastenlaulujen sanoja tässä taas joitain. No niin, ei käy hyvää siellä ja täytyy sitten. Thank you.